Moikka. Huhhuh. On ollut kyllä rankka viikonloppu etko. En mä mitään oo ylpeäksi tullut. Mä oon vaan vähän liian stimupäissään. Ei, en mä todellakaan piästä ylpeänä. Siis mä nyt vaan heti vähän jotain semmoista. Siiskö stimulantit tekee myös sen, että ne nostaa egoa ja mulla se tekee aika voimakkaasti sen, niin ei helvetti, kun mä tänä aamuna tulin tänne ja avasin YouTuben, niin katoin huvikseen muutaman niistä videoista ja ne kännivideot oli, missä oli vähän liian humalla promillerajaa ylittynyt. Oli pakko poistaa. Hävetti saatana. Onneksi mulla on tässä kissa sylissä. Ja mun nimi kehrää ja juttelee. Vähän meen alle kylmää semmonen lasku. Surullinen olo ja vähän semmonen, et ei viitti. Kaikki rahat on taas mennyt ja tuli ihan niitä odotettua, saatana. 3 viikkoa. Niin nyt ne on mennyt ekan viikonlopun aikana, että ei tää nyt niin nautittavaakaan oo, että se on aina vähän. Mutta tosiaan mulla ego nousee niin paljon, että ette te tossa nähnyt vielä puoliakaan, siis esimerkiksi MDPV, niin noista stimulanteista pahin. Mä en anna niin kuin ihmisille puheenvuoroa, mä puhun ihan koko ajan. Niin kuin, no kuulette varmaan, että ääni on painuksissa, niin se on mennyt painuksiin, kun tullut yksi kaveri meinasi suuttua, kun koko ajan löpötin ja en mä antanut muille suuvuoroa, niin se on aika epäkohteliasta. Mutta niin kuin sanoin jo aikaisemmalla videolla, että ne tekee meikästä ainakin tosi pelottavalla tavalla vähän narsistisen ihmisen. Mutta vaikka nyt tilanne on tämä, että tuli vähän irroteltua, niin ei mulla silti ole semmoinen olo, että mulla pitäisi alkaa jossain vitun itsesäälissä kieriskelemään tässä. Sen takia, että pii hauskaa ystävien kanssa. Meillä oli oikeasti tosi hauskaa. Niin vitsikö olisi pitänyt ottaa ne kommentit johonkin ylös ja olisi voinut käydä ne kaikki läpi. Mutta kyllä se asenne on vaan niin kuin narkomaaneja kohtaan ja varsinkin semmoisilla ihmisillä, jotka ei itse voi tietää sitä olosta mitään, niin niillähän on ihan aina se sama asenne, se putkinäkö. Ne ei voi yleistää, mutta aika monella normaalilla ihmisillä on. Niin tossa on vähän sitä puolta, että eihän tuo niin kuin millään tavalla tosi leuhkaa ja ylimielistä, mutta ehkä se, mäkin tarvitsen sitä värillä, kun mä oon tosi nöyrä ja tosi kiltti ihminen ja semmoinen, niin kuin, en mä nyt mikään täydellisyys ole, mutta olen kuullut tosi hyviltä niin kuin tämmöisiltä ystäviltä, kenen kanssa ei pohjaudu pelkälle huumeelle ystävyys ja ei ole koskaan pohjautunut, niin kyllä sieltä on tullut ihan niin kuin semmoista jo kauniita sanoja, että mä luotan ja uskon niihin. Ja se ei ole tässä niin kuin nyt mikään semmoinen juttu, vaan se, kun oikeasti pitäisi syyä. Ei jaksa laittaa ruokaa, ei ole tullut syötyä varmaan. En mä muista, milloin mä oon viimeksi syönyt, niin Ei niin kuin sen puolesta varmaan on tosi heikko olo ja pitäisi kävelläkin tänään lääkkeelle. Varmaan joku
No ees taas 7,2 kilometriä. Mutta minähän kävelen kyllä. Kurkku on mennyt, veri maistuu kurkussa. Mutta pointti oli se, että ei sitä mielipidettä pidä muodostaa niin kuin varsinkaan. Tai mä ainakin ajattelen näin, että ei mullakaan ole niin kuin muuta kuin semmoisista ihmisistä, jotka niin kuin sanoo esimerkiksi ne typerät sanat, että mulle riittää pelkkä viina. Niin minä voin sanoa ihan ilman mitään ylpistelyjä, että mun mielestä se on tosi tyhmästi sanottu ja ei, ja sitten ajatellaan niin kuin narkkareista sitä pahinta. Siis ketä poletaan tässä Suomen yhteiskunnassa eniten maahan, tai mikä on yksi semmoinen ryhmä niin kuin vielä tämmöisellä vuosisadalla, niin on niin kuin tämmöiset esimerkiksi niin kuin seksuaalisuuteen liittyvät jutut jossain vielä pohjoisemmassa, niin ne on oikeasti niin alkeellisella tasolla. Ja sitten vaikka niin kun mietitään vaikka just tämmöistä, että joku on addikti, niin on se aika julmaa, mitä niistä puhutaan ja mitä kuulee. Ja silleen, että en vaan voi ymmärtää, että onko se ollut sen syytä, että on joskus valistettu liikaa. Vai mistä semmoiset kumpuaa? Mut kai sitä välillä saa vähän niinku, en mä tiedä. Nyt mä tiedän kyllä nyt paljon asioita, että mä oon sen takia ainakin noitten stimulanttien vallassa, että mä en oikein nauti elämästä silleen. Nyt kyllä jääty ihan täysin. Mitä mä sen kuvailisin? Että niinku just ne saa ne puolet, mitä mä kyllä vihaan itsessäni. Mutta ei niitä puolia mulla selvinpäin oo. Mä oon huomannut sen, että ne on ainoastaan, kun mä otan jotain piristävää. Amfetamiini on aika semmoinen setti, että kyllä sitä ottaa paljon ja siihen jotain alkoholia, niin kyllä siitä vähän ylimieliseksi muuttuu ja kierroksia sillä lailla hetkellisesti, mutta ei ole tapana kierroilla ystäviä kohtaan, vaan siis niin kuin ennemminkin just. En mä oikein osaa selittää. Miten teidän viikonloppu on mennyt? Ei tässä niinku silleen. Ei kannata ajatella, että mulla olisi noussut kusipäähän 300 tilaajasta. Ja se oli melkein 300. Siis sehän ei, se oli pakko, koska Kyllä sieltä tuli kans jo sieltä niinku katsojien puolelta semmoista settiä, että tuli ihan mieleen, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Mutta kun ei sitä osaa katso siinä tilassa ensinnäkään niinku muuta kuin pistää takaisin. Kun mä en yleensä niinku, jos joku tommosta heittää niinku vaikka, että mä oon selvinpäin, niin mä oon yleensä vaan hiljaa. Niin kyllä mäkin haluan joskus sanoa jotain takaisin jollekin. Eikö mullakin ole se ihan oikeus? Niin. Mutta joo, mistä puhuttais sitten? Amfetamiinin ja tämmöisiä aineen, niin jälkiolot on aina semmoset tosi surullinen mieli. Mä nyt koitan niinku naurattaa itseäni sillä, että niinku mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Ja siis koko ajan tiedän sen, että tää pahenee tästä vaan. Mutta. Mä oon kestänyt tän ajan ennenkin.
mä tuun kestämään tämän nytkin. Muutama viikko siinä menee oikeastaan, että palautuu ihan täysin, koska kyllähän se on morkkis kaikissa päihteissä. Sulle joka kysyy, että onko polttanut tai siis höyrystänyt DMT:tä, on höyrystänyt ja oli aika niin kuin intensiivinen psykedeelikokemus, että rakastuin kyllä siihen. Harmi, että sitä on vaikeasti saatavilla, mutta kyllä sitä on saatavilla kuitenkin, että kyllä, niin kuin, mutta mä en vaan nyt uskalla, mulla on se Brintellix-lääkitys, eli toi masennuslääke, niin mä en uskalla sen kanssa sitä katoa, kun se on joku serotoniinimodulaattori, niin varmaan luulisi, että siinä voisi olla joku huono yhdistelmä, että kuitenkin serotoniiniin vaikuttaa sekin, niin ettei, en mä halua kuitenkaan kuolla. En ole mitäisikin, Olevikin puhuu aina videolla, mutta joo. On kylmä. Saattaa olla kyllä, että kehossa on amfetamiinia vielä, koska mä sain pudotettua itteni pilvellä hyvin. Eilen kun oli pakko mennä nukkumaan. En halunnut valvoa enää yhtä yötä lisää, että ei ala mitenkään niin kuin jää päälle vielä pahemmin tästä, että nukkua univelat pois. Kävi lääke hakemassa ja jatkaa elämää ja ajatella sitä niin mahdollisimman positiivisesti kuin vaan voi. Nyt on retkahettu tai silleen ja se on tehty ja kyllä mä osaan olla aika armollinen itselleni. Tai niin, mä koitan ainakin vakuuttaa itselleni. Mutta onneksi mulla on tää ihanuus tässä, joka rötköttää tommonen jättiläiskissa. Olevi. Mistä kohtaa sen näkisi hyvin? Ei valoitus riitä. Tähän olisi ollutkin paljon parempi kuvakulma. Mut joo, hei, ei mitään, moikka kaikille. Mä tässä mietin, että mistä mä tekisin sitten taas uutta videota. Mutta kivempi näitä on selvinpäin tehdä kuin jossain pirinousuissa. Mut semmoista. Moikka.